Niin, sehän on Sunday, it's the Sunday, hello my friend. Siinäpä on sunnuntaiostoksia, kolme punaista maittoa, proteiinipaskaa. Vittu Kinder Surprise. Ensi viikon loppunahan se on pääsiäinen. Pääsiäinen on kaikille naisille munarikasta aikaa. Pääsiäisenä tulee munaa, vittu. No nyt uskoppa perkele musta mötykkä. Tämänkönen musta mötykkä häirikö pitää tuossa. Niin. Kato ku mulukkuko sulla on pystyssä. Helvetti ku vaaleanpunainen mulukku näkyy. Menepä nyt sinne omalle puolelle. Ei nyt oikein yhdellä kellä mennä tulla hevon vittu, vaikka tässä nyt tästä supraa sitä saata. Perkele. Onko tämä nyt näin vaikeeta? Halkastan. Maistetaanpas tuosta. No mikä vittu täällä on? Mikä tämä on? Tämä on joku tämmönen vitun pallo. No mikä vittu vie, en jaksa kasaa. Vitun kinderi saat. Ei vitun kinderi. Tuossa kun on miettinyt noita työhommia ja mahdollisuuksia tiedä, niin kyllä se ei vaan niin ole, että tieltä pitää lähteä helvettiin tätä Iisalmesta. Tänne mahdollisuudet paranoo saman tien. Tänne mahdollisuudet on paljon isommat. Isommat! Melkeinpä missä muualla tahka kuin tässä kylässä. Tässä on ottaa mistä päin tahansa Suomeen, jos mulle töitä jostain tarjotta, niin minä liikahan saman tien. Ja sitten vaan muuttaisi johon, niin Jyväskylä, mitä näitä ois. Niitä vaihtoehtoja pitää ruveta vakavasti harkitsemaan. Silloinkinhan minä silloin Tampereelle, niin minä vaan lähdin sinne Tampereelle. Mutta tein sen virhe, että tulin takaisin tänne. Se oli virhe. Että no olihan mulla sen jälkeen niitä yrityshommia tiellä, mutta siinä minä teen tuon sen virheen, kun minä ostin sen kivijalka myymälä. Minun olisi vaan pitänyt toiminimellä tehdä, minä pärisin silloin hyvin. Mutta sitten kun menin sen kivijalka myymälä ostamaan, niin se ei ollutkaan niin yksinkertainen juttu. Sitten kun siellä Tampereella oli siinä betonimyllerillä, niin siinä on vakituinen työpaikka, mutta kun se on niin pienestä hommasta kiinni, että se niin pienestä jutusta on kiinni, että se työnantaja olisi mulle ostanut moottoroidun maskin, missä ilma kierrittää, että minun ei tarvitse sitä betoninpölyä immeä semmoisen saatanan paperimaskin läpi. Se työterveyslääkäri sanoo, että jos sinä et sitä moottoroitua maskia sua, niin sulla menee terveys. Ja ne keuhkot ei kestä sitä. Siinä oli jatkuvaan keuhkoputkoja tulee sitä pielellä, niin ja sitten työnantaja ei ruppa sitä hommaamaan, niin vittu, se piti itse piettää, että joko sinä menetät terveen tai sitten sinä lähet. Ja sitten kun minä lähdin siitä, niin sitäpä ei ollut kovin pitkään mennyt, kun lähti se johtaja on vaihtunut. Se on se ukko itse lähtenyt pois. Sanoin sille ihan suoraan, että tuommoinen runkkari, että sä et välitä vittu työntekijöihin terveystä yhtään mitään. Minä ilmoitan joka vitun viranomaiselle tästä saatanan paikasta, että... Sieltähän minä tulin sitten Iisalmeen ja sitten pistin sen toiminimeen ja korjasin koneita. Ja Sitten ostin sen kivijalka myymälä. Kaikkea on koetettu, mutta se on vittu tätä pottokoran tuuria aina. Tuuria näissä hommissa, että... Mutta jospa se sitten vielä lopulta kääntyisi, että siitä se jostain se löytyy se. Jostain se löytyy vielä se juttu. Perustanko pornokaupan vai mitä vielä tulla, mutta kyllä se vielä sieltä nasaa. Tästä tuli mielenkiin sitten, kun minä tulin niin kuin Iisalmeen sieltä.
Niin nyt kun on puhuttu näistä sossuhommista, niin nyt kun siitä, siellä kun jotkut on läsyttänyt näistä sossuhommista, että minä sossusta hain rahaa, niin minä voin kertoa tähän semmoisen tarinan, kun minä tulin Islamiin, niin sinne on sitten vähän tiukempata, niin ainut mitä minä olen soosusta niin kuin hakenut tai yrittänyt, täytyy sanoa, että yrittänyt hakea, niin salikorttia. Mulle joku sanoi, että pyydä sieltä, että sieltä saa harrastuksiin apua. Niin salikorttia pyysin, niin sinne piti toimittaa sitä ja tätä. Ja siinä meni kuukkas, toinen kuukkas, kaksi kuukkata minä melkein sinne vein sen paperia, vaikka minkä näköistä, niin en minä saanut mitään salikorttia. Aina löytyi joku selitys ja tämmönen, niin minä sanoin sitten sille akalle, että antaa vittu olla piäkortis perkele. Karma tuli tämän sosiaalityöntekijän kohdalla, koska sitten kun mulla on se yritys, se kivijalkamyymälä, niin arvatkepas, kuka se tuli koneen kanssa sieltä ovesta. Se tuli tämä sosiaaliakka tuli sitä sen konnesekkansa, läppärisekkansa, joka mulla ei myöntänyt salikorttia. Ja täytyy sanoa, kun minä näen, että se akka tullut sitä ovesta, niin minä tunsin jo siinä vaiheessa semmoista hyvää olon tunnetta. Mistä nyt? Nyt tullut kuitti. Minä sanoin se suoraan, että minä en sitä sinun konettas korjata, että viepä jonnekin muualle. Sitten rupesi kyselemään, että minkä takia, niin minä kysyin siltä, että muistatko, kun minä semmoista salikorttia kerran, niin oli vähän semmoinen tiukempi aika, niin kotiin saa harrastuksiin, niin salikortti, että kyllä sinä tuommoiselle puleille ja niistille kirjoitat niitä vitun maksusittamuksia alkoja, ties mihin, mutta minä olisin tarvinnut yhden vitun salikortin, avustusta yhteen salikorttiin, niin saanko minä sulta sitä? Akka rupesi levittämään, mutta kun on tämmöiset linjaukset ja minä sanoin, niin on tielläkin nyt semmoinen linjaus, että sinun koneetta ei korjata. Hei hei. Että siinä on niinku lyhyesti minun suhe niinku sosiaalitoimistoon. Kellä nyt semmoinen kuvitelma on, että minä sieltä jotain rahoa, niin siinä on minun suhe siihen, että en sen laitoksen ovesta tule sisään astumaan. Tuossa tuli semmoinen noista kännijutusta mieleen, niin velipoika kertoi. Kaveri oli jonnekin niinku tuttava pariskunnan luo mennyt juomaan ja iltoon viettämään, niin ei siinä mitään, ne on siinä juonut ja se on yöllä sitten herännyt olohuoneesta. Se pariskunta, kenen luona se on sitten ollut, se on se nainen ollut vielä semmoinen oikein tarkka. Kaikki on ollut valakosta ja fiiniä. Valakoset, sohvat ja kaikki on ollut valakosta, niin se on kuule yöllä herännyt sieltä, kuule sieltä, se on yöllä herännyt kuule sitä olohuoneesta, niin ei mitään muistikuvia ollut sitten. Se on herännyt, niin Sohva on ollut. Se on ilmeisesti paskantanut housu. Ja sitten heittänyt housut ja miten ne rymyily siellä, mutta se on se sohva ollut paskassa. Sitten siellä on ollut seinillä, ihan kato, seinillä, sitten niin kuin seinillä on ollut ihan selviä persin kuviota. Se on siellä ei mitään. Se on ilmeisesti sillä paskasella persillä, kato, niin siellä kato rymynyt ja pitkin seiniä, kato, niin perse osunut vittu, niin kannikot ja persin kuvioita ollut seinille ja no se olohuone on ollut sen näköinen, niin se on mennyt pakokaahun sitten, niin se on yöllä, siitä on varmaan 100 kilometriä ollut sillä kotiin matkoon, niin se on aatalo ajanut yöllä kotiin. Mennyt niin pakokaahun ja ahistunut siitä, että hän on persillä sotkinut tämän koko olohuoneen, niin siinä on taas aamulla voinut todeta, että ehkä otin, ehkä ennen.